Joo, nyt olisi imuroitu ja mopaattukin. Joo. Seuraavaksi tämä potkun rypyttä vähän korjella, että pystyy jatkamaan talvi kesätelolle ja... Että tälleen... Tommoin tolleen... Joo. Oli sellainen alo, että ei olisi jaksanut mitään tehdä, mutta sitten kun tarttu tuohon hommaan, niin heti jakso imuroja loppuun asti ja tälleen. Meillä pitäisi äidin makkari, että äidin huone siivota ja alohuonetta vähän siivoilla vielä. Että tälleen. Mutta palattu tähän videoiden eri ja tulin vaan kertomaan, missä olisi sinun kotityötä on. Eikö morjens?